On aika äänestää ulos heikoin lenkki. No niin! Tilastollinen heikoin lenkki. Ai minä vai? Mutta kenet joukkue pudottaa jatkosta? Äänestys päättyy. On aika paljastaa, kuka teidän mielestänne on heikoin lenkki. Ajattelet sä tosiaan noin? Ai jaha! Seppo. Kaakeleita. Miksi olet täällä tänään? On olemassa semmonenkin sanonta, että sinä turpa kiinni nyt! Mitä teet työksesi? Appelsiinipuutikku kauppias. Olet työtön. No enhän mä nyt niin sanon. Miten vietät vapaa-aikasi? Mitä ihmettä se sua liikuttaa? Elokuvat kiinnostavat. Mitä helvettiä? Minkä alan elokuvat? Kärpänen. Sinähän hauska Veikko olet. No ei kai. Yritykseksi jää. No niin. Onko sinulla mitään musiikillisia ambitioita elämässä? Ismo. Räppäri. Kyllä. Anna palaa. Appelsiinipuutikko 30 euroa. Urmeijuustus 30 euroa. Perunamuusia 30 euroa. Kaikki haluaa 30 euroa. 30 euroa. 30 euroa. 30 euroa. Oliko tuo räppiä? Ei missään tapauksessa. Se kuulosti lähinnä jonkin sortin lausunnalta. Stellansin valikoimissa löytyy hyvän tuulen teetä. Aika heikkotasoista sellaistakin. Vai onko tuo rajuinta mitä löytyy? Uudella äänellä muu joukkue on sitä mieltä, että sinä olet heikoin lenkki. Voi perhana sun kanssas!